Seuraavaksi testissä Lynxin, miten toi sanotaan, Bulldogger, en mä tiedä. 8,5, 0-103 sekuntia. Tappukatkaisija ylös ja... Nyt lähdetään sitten. 165 heppaa. Eli tehoja on, alusta on suht kapea. Ja tää on RE-malli, eli tässä on kunnon iskaria. Ja tää oli se 3700 malli, eli se on tän pituus. 3,7 metriä. Morjes! Jos kelkalla haluu kortin pois, niin tämmönen vaan vuokralle ja menoksi. Tässä on vähän semmoista ongelmaa tässä, että meinaa lämmöt nousta. Pitäis vähän välillä aina käydä lumessa päräyttää. Ihan kokemattoman kuskin ei kannata tonne lumeen lähteä, muuten se kelkka jää sinne jumiin. Ei tällä niinku uskalla ajaa yli puolella kaasulla. Kuulemma tällä ei voi tällä kelillä ajaa täysiä, kun tää vaan suti. Ja tossakin äsken huomas tai tunsi sen, että maatto pyörii tyhjää. Vähän kun käy lumessa pyöräyttää, syyläri on tuolla maton yläpuolella. Eli lumella näitä jäähytetään. Käsittääkseni tää on semmonen sporttikelkka, että täällä käydään ajaa just sitä, mitä kaikki on YouTubesta kattellut, sitä hyvän lumen kelkkailua. Keulitaan ja tehdään temppua ja kaikkea. Voin sanoa, että niin kuin näin aika kokemattoman kuskin näkökulmasta, kun ekaa kertaa lähtee kelkkailemaan, toi reilu 100 heppoa riittää oikein mainiosti. Että tämmönen 160 hepponen, niin alkaa olla aikamoinen jytyng. Tällä tasolla millä mäkin ajan, niin hauskaahan tää on. Mutta tässä on oikeasti se vaaran elementti, tietää, että tarvittaessa tää lähtee. Hauskaa tää on ja täytyy jokaisen käydä kokeilemaan. No, onhan se aika peli.